Hei, minä olen Lumi ja tervetuloa minun kotisoohoni ensimmäinen jakso. Eli nyt teemme leipää. Siis tarvitset tietysti kolhon, kupin, jauhoja, survivin, juustoa ja sitten hiivaa ja vettä. Ensiksi kaadetaan vettä kulhoon. Siis 2 mukillista siis vettä. Noin. Sitten jauhoja. Sinne niin. No. Sitten otetaan hieman hiivaa. Kaadetaan se tuonne. Nyt. Jätetään siis taikina kohoamaan. Vielä se tuo. 5 minuutin päästä. Siis nyt tältä sen pitäisi näyttää. Nyt. Sitten ota survin ja surva sitä. Tältä sen pitäisi näyttää. Sitten ota sitä taikinaa ja pyöritä palloksi. No, sitten painetaan hieman. Pistetään uuniin 32 asteeseen. Noin 10 minuutiksi. 10 minuutin päästä. No niin. Nyt sen pitäisi olla valmista. Siis. Käympäs hakemassa meidän leipämme. Tuossa se on. Maukas leipä. Tältä sen pitäisi näyttää. Minulle tuli yhdeksikön muotoinen. En tiedä miksi. Sitten jos haluaa sen päälle voi pistää tätä juustoa. Itse olen tuosta juustoraastetta. Minä en katso nyt ota voita, koska tämä juustoraasta on. Ei kun vain syömään. Hyvä. Tämä oli ensimmäinen minun kotisooni, olen Lumi ja hei hei!